Näkymä hoitaa sinutkin maaliin. Miten virallinen tulkinta menee ja sitten edetään kommentoimaan. Nyt laitetaan Korttille pystyyn Ekholm. Jaha! Ekholm jatkaa maalitehtailuaan! Luonnollisesti siis käyttää käsiään, mutta en nähnyt kuinka paljon. Nyt pelataan pystyyn Kaikkolalle. Ai! Kortset ja Maxin osalta Eero Kaisto Kudet. Ei kuitenkaan saa pidettyä palloa mukana. Eko lähtee haastamaan, menee ohi, tulee. Ohittaa pallomaali jälleen! Se on Ekholm, joka tulee. Näin viimeiset puolitoista minuuttia käyntiin. Erikki lähtee haastamaan. Ja sinne menee kyllä todella helposti nyt Savikon läpi pallo. Siellä me loppuun asti, katsomo